indie beginning. Joku, en tiedä mikä uusi myyräpeli. Joku tämmönen. No one was asking Eager Beavers today, but we have to correct that mistake tomorrow. Maybe that's why the games are a bit dry. Because we haven't played Eager Beavers. There's some multi on this. There is some multi on this. Holy fuck. Pyhä nussiminen. Okei, no niin, hei, myyrä! We need that myyrä there. Nice, 500x multi on this. Come on! Come on game, it's time to deliver, we need money. Yes! 1000x multi, come on! Yeah! Yeah, let's go! Let's go! Is it safe to assume Slurpsista. Alrighty guys, I think it's safe to say that we have extra ruffle time. Menikö kämpä maaliin? Meni se. Rölli. Onko siis niin... Sarmis mä en osaa tähän sanoa. Saini varmaan osais tohon, mä en tiedä onko Saini täällä paikalla. Onko se kattomassa? Onks noi pommit hyviä? Onks meillä pote-chatti? Onks tässä potentiaalia? Siis... Hei. Pitääks tässä vetää turvavyöt kiinni? Mikä tää biiri? Anna nyt toi. Hei. Nyt vaan niinku jatkuu. Noniin. Älä! Ei vittu. Siis otetaan mut niinku voi helvetti. Tää super ei kyllä maksakin. Me otetaan tää super turbo, kunnes tää näyttää hyvältä. Jotain globaali kissaa nopea. Kyvääks kissa. Alright. Voidaan normiturbo. Tiputa toi 60x, niin se on niinku 130 per spinni. Tai siis niin per spinni kun se tiputtaa. Nyt et kuole. Hyvä. Toiset 130. Hyvä, toiset 130. Nyt et vaan kuole. Anna tähän joku 10x kissa vittu. Hyvä, toiset 130. Siinä on ihan ok bonari kyllä. Harvinaisen hyvä super. Varmaan paras ikin. Ai vittu. Venää. Anna maksipaskat tästä. Et uskalla. 10x globaali kissa vittu. Johonkin. Älä kuole, älä kuole. Hyvä. Ai vittu. Tää on harvinaista herkkuu.
Nyt jos et kuolisi, joo hyvä. Tää kokkaa, tää oikeesti kokkaa. Vitun rare. Tiputan näitä 75 just tolleen. Sitten tähän 10 kissa. Come on. Tarvitaan tähän laavaa. Okei, just tommonen ai vittu. Just tommonen, nyt tiputa 150 300 per spinni. Et kuole. Älä, et viiti. Hyvä. Tarvii laavablokkeja tähän, tai sitten ei oikeesti, me tarvitaan tähän vaan uusi kissa. Ai vittu. Tää on niin outo bonari, tää ikin tee tälleen tää peli. Hyvä. Hyvä, vitun hyvä. Siis tää on oikeesti outo tää. Mennään. Nyt et kuole. Älä. Hyvä. Halo. Hyvä. Toinen satku. Ei oo normaali. Maksit tulos. Saa antaa maksit. Vittu. Tähän 10 kissa. 5. Mikä vaan kissa tähän? Nyt älä. Hyvä. Se ei kuole. Vittu mikä bonari. Älä kuole. Hyvä. Tähän kestää ikuisuuden. Vittu kissaa tähän ja äkkiä. Hyvä, sieltä parisataa. Naps. Jos tää ei oo maksipaskat, mä en tiedä mikä on. Joo, sieltä 130, hyvä. Kissaa tähän. Joo. Hyi helvetti. Jos tää ei oo maksipaskat, mä en oikeesti tiedä mikä on. Nyt tiputan näitä 2 tääksiä edes pari kappaa ennen kuin tää kuolee. Please. Ei, mut otetaan paljon tää. Tää joku... Naps, pari kiloa. Bang! Jos sä haluat löytää parhaat kasinobonarit sekä uudet verovapaat nettikasinot, mene videon kiinnitetyn kommentin osoitteeseen tai kirjoita Googleen kasinotrendit bonukset. Muista pelata vastuullisesti. Mennään takaisin videon pariin. Okay, not bad start. Handetex, what the? I've never seen Handetex multi on this game. Okay, taking it. I didn't know you could get that big multi. 300, aha. I didn't know you could get that high multi. Oh well. Alright, not bad at all. $19.54. Toi olisi pitänyt saada heti auki. Morjesta Biggie. Nyt on saatava ranaatteja. Dynyjä. Ei osu muka millään. Noin pitäis saada auki. Luukko, morjesta Sepi. Noita tarvis saada kyllä vähän enemmän nyt auki. Ranuja. Toi on saatava. Ota. Ei lämmitä. Se ei enää uskalla antaa meille dynyjä. Sen ei välttämättä tarvi kyllä enää antaa. Siihen nyt 3 kiinni. Okei, hyvä. Iso. Hyvä. Törähti tonne. Eipä siinä vieläkään mitään ihmeitä ole tapahtunut. Toki jokainen spinni on aika arvokas. Okei. Joo. Hyvä.
No. Tää on hyvä. No. On hyvä. Ja jatketaan. Uushole. Ei. Mutta nyt on jokainen karkkipastilli on kohta kova. Jokainen karkkipastilli olisi hyvä. Jokainen jos vaan. Ja löytyy. Erittäin tärkeä. Let's go. Vitun iso. Come on, Anssi Puro. Vittu se nussii meitä silmille. Hei! Let's go! On hyvä. On todella hyvä. Tärkeä. Tähän se jo hyödyttää, mutta otetaan tämä vastaan. Loistavaa, Anssi Puro. Ja ne helpottaa kyllä sitten tilannetta oikein paljon. Kato, siis... Se on meta. Noniin. Sammutetaan nämä mambat nyt tästä ja haetaan ne 5 veskua tähän aamualkajaiseksi. Ei. Come on. Kuuletteko te peliääniä yhtään? Ei, voi jumpe. Vittu kun täytyy olla jotain A-peliä taas tossa niinku välissä. Mä en niinku... Tuhataaks. Hehe. Nice. Otetaan. Miten noi kympit maksoi noin jumalattomasti? Mitä helee? Come on. Ei. Nyt iso. 20. Ei vittu. 20. Ei juma. Nice. Kelatkaa tää vielä olisi ollut 25x. Mitä helvet? Miten se... Hei! Isoja! Oi helvetti! Come on! On mahtavaa olla back! Ai ettien et. On se lehäijyhä. Ai vittu. It's nice to be back, guys. It's nice to be back. Vittu kamaa, saatan. Max win reach. Voi mahoton miesan. Guys and girls, we are back. Iso! Ja siihen vaan kerran! Riittääkö? Eikö se os... Hei vittu! Ei saatana! Oonhan me nyt seppä! Oonhan me seppä saatana! Ai ettien et. Oon me seppä he. Hello YouTube again. Hello. Napsuu! Oon me seppä saatan. Oon me seppähä. Mä oon spinnunut tähän 2 kertaa mun elämää. Siis tääkin on mun toinen kerta mun mielestä ikinä. Tää nyt näytä hyvältä, mennä minimi Mä oon wild. Wildia ennen multa. Jep. Mä vaan lisää Wildia. Noni, se on siinä. Ei. No. 3-4 wildia vieläkin. Hyvä. Vielä lisää. Vielä pari Älä lisää kuole vähintään, tähän. älä kuole tähän. Se voi kuolla nyt. Peno. Tässä on oikeesti pote pikkuhiljaa. Pari wildia, niin tää on vittu... Tää on oikeesti iso. 13, niin. Nyt kun et vaan kuole. Oikeesti pari wildia, niin tää on hyvä. Älä kuole. Oh. Peno. Hold up. Nice. Hold Vielä up. pari Wildia. Vielä pari wildia. Ai vittu. Venatkaa. Hold. Vittu spämmätään vittua? turboa koko ajan. Hei. Eiks tää voi olla iso nyt? Eiks tää voi olla iso nyt? Tää on varmaan paras setup ikin tässä. Mitä mulla on ollut. Vena? Se ei oo... Mitä vittu? Holy fuck. Venaa. Tää on vähintään tonni. Tästä ei pysty max winnaa, sen mä tiedän, mut kyllä tän on parempi olla joku tonniaks voitto ainakin. Jos ne menee vaan Ai liikki ja vittu. kyllä tää Siinä on maksaa wild. vitusti. Siinä on tonni osuma jo. Naps. Joka Vittu, spinni naps. sama vaan. Joka spinni sama homma. Okei, tää on vähän paskempi. Vitusti paskempi. Ei paha.
Nyt vaan niinku top-symboli Niin, tai wildlinea. Naps. Hyi vittu. Ei paha. Vitun hyvä. Vitun hyvä. Paras dead, mitä mä oon ikinä nähnyt. Siis legit sama. Naps. 2500. Ei tässä ainakaan pahoja vahinkoja käy, mutta oisko siellä vaan tuossa morjesta Rony P, terve. Minkäs näköistä lutkua se täältä lähtis? Ottaisiko tänne vähän koppia nyt nopeasti? Ei ainakaan vielä. 3 koppia rakennuspalikoille. 2 löytyy. Okei, kaikki kiinni. Jaakon poika Lutku. Luita. Tuusulan koiraa kysellään. Tuusulan koiraa roikkokorva. Lisäapukoppi sinne 3 lutkuttaa. Niisee mennään. Saadaanko sitä tummaa koiraa sinne? Ei saada kuin Luukasoja 10. Päädyttää Luukasat. Mega vei 288. Pahalta näyttää. Hyvä osuma silti. Nyt sitä Tuusulan koiraa. Lesbo viidakko luilla. Ei, tärä on superpi. Loistava, mennään plussalle. Ota se Tuusulan koira, Arska. Oi, kun on synkkiä nämä spinnit. Otetaan se ilolla vastaan ja voitollekin päästiin, mutta ei. Se jotenkin se unohtaa se Tuusulan koira tulla. Tohonkin kun olisi Tuusulan koiran saanut, niin se olisi maistunut, mutta plussalle mennään. Tämän kerran näin okei. Noniin. Selvä Lulu. 10. Okay. Sitten. Tommosta. Hei. Miten ois tää yks? Okei. Paskat kertoimet vaan, mutta vittu otetaan tää, hä? On se senssi. On se senssi silti. On se senssi. Vähän paremmat kertoimet tohon vielä, niin no, mutta otetaan. Jaha, taidettiin vetää profiitille. Meillä on tora jäljellä vielä. Voi helvetti, 3 spinniä tässä, 2 kiloa tullut tosta. On se YouTube-napsu. Terve YouTube! Kung här! Come on! Aika kiva. Kyllä tästä on kiva aloittaa perjantai. No, jatketaan. No, mites tohon vielä et uskalla niin sama, et sä uskalla. 25, vittu! No, harmi, että tavannut tota. Ei, 232. 2 pinniä vielä. Noniin, anna vaan. Ja vikal, pam. Hei, nytte, jos. Vittu! Oi, kela kuossa. 3294. Otetaan.